paikkoja. Siellä on korvat kuulkoon, sillä Herra ääni puhuu seurakunnassa. Herra, laske armosi, että saan puhua sinun sanojasi. Herra, mä haluan palvella sinua. Amen. Mä puhun tänään siitä, mistä Sini tuossa viimeisen laulun aikana sanoi. Anteeksi, Sirkku. Mä otan Raamatusta kohtia. Mä suoraan luen sanaa. Sitten mennään jossakin välissä, että mä kerron. Mä tartun Raamatun sanaan, joitakin kohtia nostan esille. Ja mistä minä puhun? Minä puhun uskon sanaa. Ja Jumala on suuri. Siitä minä puhun tänään. Ja mä puhun siitä, mihin Lauri viimeksi jäi. Psalmi 23. Herra on minun paimeneni. Daavidin psalmi. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Vihreille niitylle hän vie minut lepäämään. Tyynten vettä äärelle hän minut johdattaa. Hän virvoittaa minun sieluni, hän johdattaa minua vanhurskauden teillä nimensä tähden. Vaikka minä vaeltaisin kuolemanvarjon laaksossa, en pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinun väkevä kätesi ja paimensauvasi lohduttavat minua, sinä katat minulle pöydän, minun vihollisteni nähden. Sinä voitelet minun pääni öljyllä, minun maljani on ylitse vuotava. Sulla hyvyys ja armo seuraavat minua kaikkina elämäni päivinä, ja minä saan asua Herran huoneessa elämäni päiväni loppuun asti. Millainen mies on tämä psalmin kirjoittaja? Lauri avasi viime kerralla Daavidia synnistä, katumuksesta, kuninkaasta. Kun Daavid kirjoittaa tänne, Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Tässä on jotakin aivan valtavaa. Ei minulta mitään puutu, ei sinulta mitään puutu. Daavid lamas paimen. Hän sanoo, Herra on minun paimeneni, minun. Tiedättekö mitä paimen tuntee? Hän tuntee lampaansa. Tiedättekö, että lammas ei lepää, jos se pelkää? Tiedättekö, että lammas ei lepää, jos sillä on kahnausta toisen lampaan kanssa? Jos sitä vaivaa loinen, niin lammas ei lepää. Tai jos sillä on nälkä. Jos ihminen tuntee lampaat, niin hän kyllä tajuaa, että lampaat kuulee oman paimenen äänen. Ja hän sanoo, Herra on minun paimeneni. Herra on Daavidin paimen. Menen Samuelin kirjan 16. ja 17. luvun kohtiin. Ja nyt me katsotaan, minkälainen mies Daavid on. On melkein parempi, että mä tiedän, että jotkut katsoo ihan tarkasti Raamatun lauseita, niin kuuntele, älä selaa. Mä kerron. Lauri kertoi viimeksi, että profeetta Samuel oli saanut tehtävän voidella kuninkaan. Ja hän menee sitten Iisain luokse, jolla on 7 poikaa. Ja poika kerrallaan käy Samuelin edessä. Mutta Herra sanoo, nämä ei kelpaa minulle. Samuel on jo aivan ihmetyksissään, että tässäkö sinun kaikki poikasi on. Ei, on vielä yksi. Daavid. Rikkaan miehen poika, joka on paimen. Lauri kertoi viime kerralla, että on todella outoa, että rikkaan miehen poika on paimen, sillä paimenen tehtävä oli kaikkein aliarvostetuin. Samuel 16.13. Iisai lähetti hakemaan Daavidin. Samuel otti öljysarven ja voiteli hänet veljensä keskellä. Silloin Herran henki tuli Daavidiin ja vaikutti hänessä siitä päivästä alkaen. Kuningas Saulu
kuulee tästä paimenesta. Kuulee palvelijalta. Kuunnelkaapa tarkkaan. Jae 18. Eräs palvelijoista vastasi, hän puhuu Saulille. Minä olen nähnyt betlehemiläisellä Iisailla pojan, joka osaa soittaa. Hän on urhea mies ja sotilas, ymmärtäväinen puheissaan ja komean näköinen ja Herra hänen kanssaan. David ei ollut missään sotilastehtävässä, vaan hänen veljensä olivat koulutettuja sotilaita. He olivat ulkomuodoltaan myös vahvan näköisiä. Mitä kuningas Saul sanoo? Saul lähetti sanansaattajat sanomaan Iisaille, lähetä luokseni poikasi David, joka paimentaa lampaita. Kuningas näkee Davidissa vain arvottoman lammaspaimenen. Ei mitään sotilaallista, mutta hän näkee jotain, että tämä mies osaa soittaa. Minä haluan hänet luokseni. Niin David tulee Saulin luokse ja mikä hänestä tulee? Hänestä tulee Saulin aseenkantaja. Hän saa arvostetun aseman kuninkaan rinnalla. Aseenkantaja. Katsotaan jae 17, 1 Samuelin kirja 17 ja 15. Mutta David lähti silloin tällöin Saulin luota Betlehemiin paimentamaan isänsä lampaita. Jos sinä olisit paimen, ja sinä pääset kuninkaan hoviin, arvostettu asemaan, ihan semmoisen niin kuin kirkkauteen loistamaan jopa sinä kuninkaan rinnalla, lähtisitkö sinä sinne paimenen? Minä mietin, että minä saattaisin olla siellä kuninkaan hovissa. Mutta Raamattu kertoo, että David lähti silloin tällöin Saulin luota Betlehemin paimentamaan isänsä lampaita. Mä tuun palaamaan tähän jakeeseen. Nimenomaan tämän jakeen kautta Jumala on puhunut minulle viimeisen 2 kuukauden aikana. Nyt mä johdatan, ja te voitte ajatella ihan sielun silmi, että mitä täällä edessä tapahtuu. Se on tilanne 17. luvussa. Menen siitä kertomalla läpi. Israelin kansalla oli vihollisena filistealaiset. Ja sota lähestyy ja he kokoontuvat niin, että siinä vierellä on vuori, on laakso ja toinen vuori. Israelilaiset kokoontuu toiselle vuorelle, laakso on keskellä ja toiselle vuorelle kokoontuu filistealaiset. Ja sieltä astuu filistealaisten urhoollinen heidän ihailemansa kaksintaistelija Goliat. Raamattu sanoo, hän oli 6 kyynärän ja vaaksan pituinen. Hän oli yli 3-metrinen. Hän oli todella iso ja kookas taistelija. Hänen haarniskansa painoi yli 50 kiloa, lähes 60 kiloa. Hänellä oli pitkä peitsi ja peitsen kärki 6 kiloa. Ja kun heillä on tämmöinen kaksintaistelija, niin tämä asettuu sen laaksojen väliin, huuto etäisyydelle israelaisten eteen ja alkaa huutelemaan. Raamattu kertoo, että Goliatilla on kilvenkantaja edessä. Ja mä mietin sitä tilannetta, että kun Goliat siellä huutelee, niin se kilvenkantaja paistettelee varmasti myös päivää siellä. Ja hän myös näyttää ivaa omilla elkeillä. Hän on Goliatin kilvenkantaja. Siellä ne 2 henkilöä on. Monesti me ei huomata, että siellä on kilvenkantaja. Goliat huutaa, että valitkaa joukostanne mies, joka tulee taistelemaan minun kanssani. Ja se, joka voittaa, saa orjaksi hävinneen heimon. Filistealainen sanoi vielä jakeessa 10. Minä olen tänään häpäissyt Israelin taistelurivit. Antakaa minulle mies, että voimme taistella. Jae 11. Kun Saul ja koko Israel kuulivat nämä filistealaisen sanat, he kauhistuivat ja joutuivat pelon valtaan. Mitä Israel tarkoittaa? Toinen Mooses 29:45. Raamattu sanoo, että
Minä asun israelilaisten keskellä ja olen heidän Jumalansa. Isän sana tulee Jaakobille. Jaakobin nimi tarkoitti alun perin pettäjä. Ja Raamattu kertoo tilanteessa, missä Jaakob kamppailee Jakobin joella. Ja Jumala antaa hänelle uuden nimen. Israelin kansan kantaisä saa nimen Israel. Eli Jaakobista tulee Israel. Ja hänestä tulee Israelin kansa. Mitä tarkoittaa nimi Israel? Jaakob oli ennen pettäjä. Israel tarkoittaa Jumala hallitsee. Raamattu sanoo myös tällä tavalla, että Israel tarkoittaa, sinä olet taistellut Jumalan ja ihmisen kanssa ja voittanut. Katsotaanpa, mitä filistealainen huutaa. Minä olen tänään häpäissyt Jumalan hallitseman kansan taistelurivit. Ja mitä tekee Jumalan hallitsema kansa? He vapisee siellä vuorella. Ei ole kenestäkään mihinkään. Tässä tilanteessa tulee paikalle Daavid. Hän tulee sieltä. Silloin tällöin hän oli aseenkantaja lähtenyt paimentamaan isänsä lampaita. Oliko hän tulossa taistelemaan? Ei. Raamattu kertoo, että hän oli Iisain lähettämänä tuomassa leipää. Vie leipää veljillesi ja tuo sana takaisin, että he ovat saaneet tämän. Daavid saapuu sinne ja hän näkee sen tilanteen. Filistealaiset, israelilaiset. Tuolla huutelee Goljatti. Kilven kantaja kääntyilee siihen ja näyttää omia merkkejä Israelin kanssa suuntaan. Daavid, paimenpoika, kysyy näiltä sotilailta, että mitä kuningas on luvannut, kun jos sinne meneekin kaveri, joka taistelee heitä vastaan. Niin kuningas on luvannut antaa rikkauksia tyttärensä ja vapauttaa veroista. Sitä on kuningas luvannut. Kuunnelkaa. Ja 32. Daavid menee Saulin luokse ja sanoo, kenenkään ei pidä masentua tuo filistealaisen vuoksi. Nuori paimenpoika tulee sieltä silloin tällöin paimenesta takaisin aseenkantajan rooliin. Kuningas, sinun ei pidä masentua. Palvelijasi menee ja hoitaa homman. Luen sanaa tarkasti. Jokesta 34 eteenpäin. Daavid sanoi Saulille, palvelijasi on paimentanut isänsä lampaita. Jos leijona tai karhu tuli ja vei lampaan laumasta, minä lähdin sen perään, löin sen maahan, tempaisin saaliin sen suusta. Jos se hyökkäsi kimppuun, niin minä tartuin sitä parrasta, löin sen maahan ja tapoin sen. Palvelijasi on siis lyönyt kuolijaksi sekä leijonan ja karhun. Tuolle ympärileikkaamattomalle filistealaiset tulee käymään samoin kuin niille, sillä hän on häpäissyt elävän Jumalan taisteluriviin. Tässä Daavid kertoo, että minä olen paimenessa toiminut näin. Hänen puheita oli pidetty satuina ja niitä ei ollut uskottu, että Daavid on toiminut noin. Kuka oli uskonut Daavidiin? Luin äsken Saulin palvelijoista eräs. Hän on urhea mies ja sotilas. Osa tiesi totuuden, mutta ne, joilla oli valtaa ja voimaa, he näki vain paimenen. Hänen veljensäkin näkevät vain paimenen. Mutta Daavid tulee siinä tilanteessa esille. Minä olen taistellut. Jos minä olen voittanut karhun tai leijonan, niin miksi minä en nyt voittaisi tuota Goljatia, joka häpäisee elävän Jumalan rivejä? Kuunnelkaa. Jäi 38-39. Saul puki omat varustensa Daavidin ylle, pani vaskikypärä hänen päähänsä ja haarniska hänen ylleen. Daavid vyötti Saulin miekan haarniskan päälle ja yritti kävellä, sillä hän ei ollut koskaan kokeillut sellaista. Daavid sanoi Saulille, en minä voi kävellä näissä, koska en minä ole tottunut tällaiseen. Niin vähän riisuinen yltä. Tässä oli siis kuninkaan keinot. Joka voittaa Goljatin, minä teen rikkaaksi, anna tyttäreni ja vapauta veroista ja saat kantaa minun vaatteitani. Jos niillä vaatteiden kantamisella olisi jotakin hyötyä,
Eikö siinä tilanteessa kuningas olisi astunut sinne joelle? Minä otan taistelun vastaan. Minä taistelen Herran Jumalani nimessä. Mutta ei. Mitä hän teki? Hän puki pelkonsa, asenteensa niillä haarniskoilla ja vaatteilla. Niin, että toinen ei pystynyt liikkumaan. Daavid riisui ne pois. Vaimenpojan ratkaisu. Mistä se ratkaisu tuli? Siitä, että Daavid ei jäänyt kilvoittelemaan sinne kirkkauteen kuninkaan palatsiin. Ja hän olisi voinut unohtaa murheensa, sillä paimenen työ oli raskasta, olla siellä villieläinten kanssa. Vaan hän meni, jäi 15. Hän lähti silloin tällöin Saulin luota Betlehemiin paimentamaan isänsä lampaita. Hän meni paimentamaan isänsä lampaita. Miksi? Koska hän meni Jumalan läsnäoloon. Sitä tapahtui Daavidille siellä. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Hän tietää, kuka minulle puhuu. Herra on minun paimeni. Hän kuulee oman paimenensa äänen. Raamatussa Hesekiel 34:31 siellä sanotaan, profeetta Hesekiel profeetoi, Herra puhuu, te ihmiset olette minun lampaitani. Minä olen teidän Jumala. Jeesus sanoi, minä olen hyvä paimen. Jatketaan kertomusta. Kun hän on riisuutunut kuninkaan antamista vaatteista, niin hän tekee siinä, niin kuin paimenpoika tekee. Hän katsoo, tuossa on kiviä. 1, 2, 3. Hän poimii 5 kiveä. Voidaan kuvitella se tilanne, että koljat. Ehkä hän siinä tilanteessa ei pilkkaa. Ehkä kilven kantajakin pysähtyy. 1, 2, 3, 4, 5 kiveä. Sitten viimein koljat päästä. Koiraksiko sinä minua luulet, kun tulet kepin kanssa minua vastaan? Daavid lähtee juoksemaan, että tänä päivänä minä voitan Herran elävän Jumalan nimessä sinut. Hän ottaa taskustaa ensimmäisen kiveen ja linkoa. Se sattuu Goljatin otsaan ja hän kaatuu heti maahan. Pysäytetään kuva tähän. Miettikää kilvenkantaja, mitä kilvenkantaja nyt tekee. Saatteko kuvaan? Ei varmasti rehentele. Onkohan menossa Daavidia kohden, että hän tappoi minun isäntäni. Kivi otsassa, koljat on maassa. Ei. Minä ajattelisin sotilaana, että kilvenkantaja välittömästi hyökkää Daavidin kimppuun. Mitä hän tekee? Se löytyy siitä, että Raamattu kertoo, filistealaiset lähtivät kaikki pakoon. He lähti kaikki pakoon. Mä olen joskus miettinyt, miksi Daavid poimi 5 kiveä. Ensimmäinen riitti, koska hän toimi uskossa, uskon rohkeudessa. Usko antaa rohkeuden meille arjen elämään. Ei tässä tapahtunut yliluonnollista, että Daavid rukoilee ja salama iskee Goljatin päähän. Ei, vaan hän ottaa siitä kiven, toisen, kolmannen, neljännen ja 5. 4 jäi taskuun. Ja filistealaiset lähtevät pakoon. Herran aseet on väkevät. Nyt me mennään sillä tavalla, että mä pyydän Johannan. Johanna on taistellut elämän Goljatia vasta. Tule Johanna tänne eteen ja tuu Anne siihen rinnalle tueksi. Odotan vielä pieni hetki. Joskus meidän elämä. Ajatelkaa tätä Raamatun kertomusta, mitä Jumala haluaa tässä meille puhua. Onko vihollinen niin iso? Onko vihollinen sellainen, että se valtaa koko ympäristö ja olosuhteen? Onko se sellainen, että vihollisen edessä, tai mistä sinä löydät Raamatun kertomuksesta itsesi? Monesti me löydetään, että minä olen se Daavid. Juuri minä olen se Daavid. Ja minä siinä olisin toiminut samalla tavalla. Vai olisitko sinä kenties se Saul, joka olet rohkaisemassa omalla pelollasi tekemään niin kuin minäkin olen toiminut. Pistä tästä haarniskat päälle. Vai olisitko sinä israelilaisten joukossa, kansa joka tiesi, että meillä on elävä Jumala, niin vapisemassa pelkäämässä, minä en mene tuonne eteen, enkä uskolla sanoa, että minä kuulun elävän Jumalan joukkoihin.
vai olisitko sinä filistealainen, joka siellä tukeutuu siihen Goliatiin, vai olisitko kenties kilven kantaja? Jos minä olisin Goliatti, niin se löytyisi se kilven kantaja tuolta edestä, ja hän ilkkuisi ja ivaisi, mitä sinä olet tehnyt. Vai olisitko sinä Goliat? Kasvanut itsetunnossa niin vahvaksi, niin isoksi, omissa voimissasi toimisit. Antakaa anteeksi, että mä sanon näin kovasti, mutta missä sinä näet itsesi? Mä tapasin Johannan isänpäivän aattona ja menin kutsusta sinne heidän kotiin. Ja hänen aviomies oli pyytänyt, että Rauno, tule käymään. Ja nyt kun me todistamme Johannan kanssa yhdessä, niin me kerrotaan Herrasta ja kuinka suuri Jumala on. Me ei kerrota itsestämme, mutta me kerrotaan, mitä me nähtiin. Niin, nyt Johanna, kerro, kun tultiin sinne, että minä tulin sinun kotiisi. Kerroin lyhyesti taustaani siinä vähän, että olen sairastellut tosi pitkään ja koko viime syksyn. Itse asiassa 3 vuotta on jo ollut tämä outo sairaus mulla ja sille ei ole löytynyt oikein selitystä tuolta mistään. Ja koko viime syksy oli tosiaan tosi huono elämäntilanne. Se koetteli meitä kaikkia. Ja ennen kuin Rauno tuli meille, niin edelliset 7 viikkoa minua oli kouristanut koko kroppaa. Välillä oli taju poissa ja välillä olin halvaantunut, mutta sitten sinä iltana, kun Rauno tuli, niin tapahtui jotain tosi ihmeellistä. Ja mä olin sängyllä vuoteella pitkälläni ja Rauno aloitti lukemaan Raamatusta ja sillä hetkellä mä kouristuin koko kroppa. Siis ihan kuin joku olisi tarttunut minuun. Ja samalla mulla koski enemmän kuin ikinä ennen mun kroppaan. Mutta sitten kun me jatkettiin, me rukoiltiin yhdessä, Rauno edellä sanoi jakeita ja minä toisin perässä. Ja jossain siinä kohtaa, niin yhenäkin joku hellitti minusta, mä rentouduin. Ja mä tunsin niin paljon rakkautta ja voimaa itsessäni ja jotain todella käsittämätöntä sillä hetkellä. Nyt mä jo käsitän, mitä se tarkoittaa. Mutta saanko pysähtyä tähän? Pysähdytään. Nyt kun mä niin kerron, niin hänen aviomiehensä pyyti, että tule käymään meidän luona ja älä pakota Johanna. Nyt ei puhuta, en tarkoita mitään, että älä pakota mihinkään. Ja mä otin Raamatun mukaan ja mä ajattelin, että minä vaikka rukoilen hiljaa. Mutta Raamattu oli mulla mukana. Mulla oli elävä leipä mukana. Minä aukasen vaan Raamatun seuraavista kohdista. Anne sinä, pidä Johannastakin. Jaakko, tule tänne. Jaska, tule. Herra henki on Johanna sinun ylläsi. Sillä muistatteko, mitä tapahtui, kun Samuel otti öljysarven ja voiteli hänen veljensä keskellä? Silloin Herra henki tuli Daavidiin. Johanna, Herra henki tuli sinuun siellä. Niin tuli. Ja vaikutti hänestä siitä päivästä alkaen. Herra henki vaikuttaa sinussa koko ajan. Ja sen, minkä minä tein, niin mä luen nyt ne jakeet. Minä aukasin Raamatun ja koin, että minä luen. Johanneksen evankeliumin 1. luku. Alussa oli sana. Sana oli Jumalan luona. Ja sana oli Jumala. Tiedättekö, mitä minulla on taskussa? Kiviä. Mulla on heittämättömiä kiviä. Jaska. Monesti me myös mietitään, kun minä äsken sanoin näistä asioista, että mistä roolista me löydetään itsemme. Voidaanko me olla heittämättömän kiven roolissa? Jaska, sä oot esimerkki mulle siitä heittämättömästä kivestä. Tiedättekö, mitä seurakunnassa eräs meidän rakas sisar kertoi, että olen rukoillut ja pyytänyt esirukoista monta kertaa mieheni puolesta, että hän uudistuisi uskossa. Ja Jaakko on rohkaissut uudestaan ja uudestaan. Hän on rohkaissut uudestaan ja uudestaan. Tuossa on toinen heittämätön. Oi, oi. Ota Jaska se käteesi. Mulla on heittämättömät kivet täällä taskussa. Jumala antaa meille voiman sanansa kautta. Hän muuttaa ne heittämättömät kivet eläväksi hengeksi, eläväksi leiväksi. Jumalan sanassa on se voima. Jäi 12, mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Sana tuli lihaksi, asui meidän keskellämme. Sana tuli ihmiseksi. Me katselimme hänen kirkkauttaan sellaista kirkkautta, kuin ainut syntyisellä pojalla on isältä. Ja tässä Pyhä Henki kehotti sitten ihan 1-2, että vaihda sanaa ja jatkoin Johannan luona siellä.
täynnä pyhää henkeä Jeesus palasi Jordanilta. Henki kuljetti autiolla seudulla. Henki kuljetti 40 päivää ja paholainen kiusasi häntä. Siinä ryhdyttiin rukoustaisteluun ja kerro, sinä annoit elämäsi Jeesukselle. Rauno kysyi ihan suoraan, että annatko sydämesi, avaatko sydämesi Jeesukselle, ja minä sanoin, että annan kaikkeni, koko elämäni, jos niin vaan tahdot. Kiitos. Ja niin, että minä kelpaan hänelle. Ja minä sain sinä iltana Jeesuksen sydämeeni. Ja se oli aivan ihanin asia, mitä mä oon elämässäni saanut. Se tuo mulle joka päivä voimaa. Kerro, kuinka oot lähtenyt lukemaan Raamattua? No varmaan jo heti sinä iltana jotain luin, mutta ensimmäisenä kaikki evankeliumit ihan muutaman päivän sisälle. Ja ajatuksella. Ja mä ensin pidin vielä Raamattua hirveän pyhänä, että mä en pysty siihen mitään, että en uskalla edes taittaa sitä sivua. Mutta Rauno ohjasi siinä, että hei, tee sinne niitä omia juttuja, merkintöjä, alleviivauksia, niin nythän se on melkoinen oppikirja jo tuo minun Raamattu. Että nyt olen lukenut vanhaakin jo sieltä pitkälti Moosesta, mutta välillä pitää vaan ihan ajatella ja pohdiskella ja palata niihin entisiin asioihin, mitä olet lukenut. Mulle on sieltä noussut tämä ehkä kaikkein rakkaimmiksi Johanneksen 14 ja 6 jae, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan pääse isän luokkuun minun kauttani. Sitten myös Johanneksen 11.25, minä olen ylösnousemus ja elämä. Amen. Joka uskoo minuun, saa elää vaikka kuoleekin, eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Roomalaisten kirjeestä on tullut mulle ihan ihana lemppari. En tiedä, mutta se on niin kuin jotenkin semmoinen pienoiskoossa tosiaan se evankeliumi. Ja sieltä jotenkin mulle on henkilökohtaisesti tämä tullut mun kaikkien taisteluiden ja ristiriitojen ja monien vuosien takaa, että älä anna pahan voittaa itseäsi, vaan voita sinä paha hyvällä. Se sopii jotenkin minuun. Me mennään kohta rukoukseen, mutta kun minä menin sinne niin kuin kotiin, niin ei minulla ollut niin kuin mitään voimia, kun mä näin Johanan siellä pyörätuolissa ja toispuolinen halvoissa, kasvot roikkuu, mutta Jumalan sana teki kaiken. Minä vaan luin Jumalan sanaa täältä Raamatusta. Täällä on se voima. Täällä on kaikki. Ja ennen kaikkea Johanna on rohkaissut minua sillä, nyt mä näen täällä edessä. Mä näen Daavidin. Mä näen Daavidin Johannassa. Sillä hän on tarttunut Jumalan sanaa. Sieltä tulee kaikki. Herra on minun paimeneni. Nyt me ruvetaan rukoilemaan. Ja Johanna, kiitos todistuksesta. Ja saatatteko tuohon? Minä vielä sanon sen verran, että mä oon aina sanonut, että mulla on tärkeät sanat usko, toivo ja rakkaus. Ja nyt mä vasta tiedän, mitä ne oikeasti tarkoittaa. Kiitos, Jeesus. Kiitos. Me siirrytään saman tien rukousosaan.